Terve. Terve. Tosiaan, niin kiinnostaisiko eläinten metsästys? Pitääks ne tappaa? Joo, niiden populaatio on kasvanut liian suureksi, niin kukaan ekosysteemiä. Molemmissa kaapeissa on kamaa sulla. Okei, tämä on huolestuttava määrä kamaa. Sitten vaan kannattaa katsella tuonne alaspäin. Niin. No siis... jotain möykkyjä tossa on, mutta en mä tiedä mitä noi puita. Joo. Puita ne näyttäis. Sitä just, että kuinka pieniä eläimiä me etsitään. Silleen mammutti, hiiri. Leijonan kokoinen. Parempi. No siis mä katson tästä third personista. Siinä itse asiassa näkee varmasti. Aa, niin joo, mutta tästä... tällä päin, joo. Mutta olihan toi hienoa taitolentämistä. Pitäisikö meidän vaan laskeutua ja mennä katsomaan? Niin, jos ne on vaikka jotain semmosia, mitkä ei jotenkin näy näin korkealta. En mä tiedä. No mistä korkeudesta ihminen näkyy, niin... no nyt näkyy kivetkin itseasiassa, että... mut se, ne on ilmeisesti laumaeläimiä, että... niin, no joo, no sitten tietysti. Mihin suuntaan sä kattelet muuten? Mä katson tästä third personista. Toi vaan, kato, tää liikkuu samalla siis, kuin mun hiiri liikkuu. Mut siis mihin suuntaan? Asemalle vaan yhden. About eteenpäin. Joo. Mä voisin tietysti katsoa joku toiseen suuntaan. Katsotko sä vaikka oikealle, niin mä katson vasemmalle. Enemmän. Hihkaise, kun löytyy jotain. Okei. Okay. Tutka havaitsi nyt jotain. Mitä sun tutka havaitsi? Mä en oo ihan varma. Se on suoraan edessä. Hetkinen. Tossako niitä? Näyttäis eläimiltä. Näitä pitäis 15, eli meidän täytyis 3 tämmöstä laumaa hoitella. Ei huomaa näyttää irvistelen, mutta valmiina. Joo. Joo. Aloitapa. Voi, käy vähän sääliks niitä. Voi ei, ne ei edes kuole yhdistä. Nyt me voidaan mennä, no siis huolehditaan luonnosta, ettei petoeläimet, mitä tänne on istutettu, niin valtaa koko paikkaa. Niin, no sen mä ymmärrän, jos nää on istutettu tänne. No näyttääks nää sun mielestä niinku ruohonsyöjiltä? Niin. No, mut ne voi syödä jotain muita eläimiä. Suomessakin silleen ne hirvikannat ja muut, niin jos tänne jätettäis vähän enemmän susia, niin kyllähän ne hoitelis ne. Pitääks meidän ottaa näitä nää... joo, näitä saa, näitä myydään, ostetaan näitä näin niinku niitten näitä sarvia. Edessä yksi ja vasemmalla toinen. Joo. Aina on lentäviä otuksia.
Okei. Okay. Eli tässä pelissä voi tapahtua niinku lintutörmäyksiä. Nämä elukat on ihan uusia juttuja mulle siis. Meidän edessä on tämmösiä lentäviä autuksia. Joo. Tirppoja. Mielenkiintoista. Edessäpäin näyttäisi olevan kaksi laumaa. Joo. Niin kun sulla on sama questi, niin sä näet noin markkerit. No siis mä näen noin markkerit, mutta en mä äsken nähnyt sitä questiä. Okei. Okay. Kuka tarketoi meidät? Ampuuks joku meitä? Sä ammun noita? Mä ammun noita. Eiks ne ole jo kuollut? Siinä on vielä yksi hengissä. Joku poisti meistä lukituksen. Okei. Okay. Ai niin, niissä oli niitä sarvia. Nää pitää vielä ääntä. Kituuko nää? Joo. No, mä olet pukalaa. Tai sitten ne kituu. Okei, okay, ehkä elävä ei antais mulle ottaa siltä sarvea. Se ei oikein ole tarkkuutettu noita maakohteita vastaan, noi laserit. Joo, kyllä. Tää vaikuttaa tosiaan hyvin toimiva. Enimmäkseen, paitsi silloin kun pukaa. Niin. Tän planeetan siis toi pinta-ala on sama kuin oikeassa maailmassa Kanadan. Okei. Okay. Et niinku, siinä jos alat tamppaamaan tätä näin, niin voi mennä aika paljon aikaa. Niin tämän pelin kanssa voi tehdä sitten semmosia haasteita tai hyväntekeväisyysjuttuja, että kävelen vuorilta merelle. Ja oikealla puolella taas yksi lauma. No siis, onhan niitä siis ollut siis Elite Dangerousissakin. Nyt se pomppasi ilmaan. Halusin laskeutua. Nyt tämän takia mä sammutan yleensä moottorit I-napilla. Joo. Toivottavasti ne ei osaa tulla sisään. No viimeksi nää ainakin jäi ihmettelemään. Joo, ei. Pathfindingia, okei. Okay. Ready? Joo. Mulla tulee kerta tuli tässä rynnäkkökiväärissä, tosta ees painaa pehmeempeen pohjaa. Hetkinen. Noi, tässä on niinku kaksi lukua. Niin, mikä se alempi luku on? Siis siinä on repun kuva, et paljon sulla on yhteensä repussa. Eiks tää osaa repusta ottaa? Ei se repusta osaa, se osaa valmiista. Okei. Okay. Joo. Elikkäs. Joo, täällä on tämmösiä näin niin kuin luonnonkauniita paikkoja.
täällä Microtechillä. Tää ei ole hirveen, tää on tämmöstä preeriaa enemmän, mutta muistaakseni mä muistan yhden. Täällä on näitä Calhoun Pass Emergency Shelter toisin. Mä oon niin tästä tyytyväinen, että tää kieroutumisajo osaa väistää planeeta. Joo, se kuulostaa ihan tuota kätevältä ominaisuudet. Joo. Se on aika pitkään toiminut hyvin, että muuten kurssien laskeminen ennen tätä UI-päivitystä oli vähän semmoista nihkeetä, että UI tuntuisi toimivan ihan kivasti. Calhoun Pass Emergency Shelter. Täälläkin on jotain elukoita. Mä lennän vaikka tästä näin kuin tämmöstä maisemareittiä. Nyt seuraavassa päivityksessä tulee omat hangaarit. Siitä pistin itse asiassa sulle ton yhden Bored Gamerin videon. Se joo, tulee olemaan. Joo, mä ehdin katsoa sen noin viidessä pätkässä, mutta niin kuin en katsoa kuitenkin. Koska se onhan sillä, että siis se on sun oma paikkas. Joo. Mihin voi kutsua kavereita. Niin pikkuhiljaa lähestytään sitä, että sä pystyisit niin kuin oman niin kuin kämpän. Joku tämmönen, että tää planeetta voisi olla semmonen, että mä tykkäisin ainakin. Voisin niin kuin tänne kämpän niin kuin perustaa. Joo. Ja tänne voi supparikeikkaakin tehdä. Supparikeikoissa on se hyvä puoli, että pääsee näkemään paljon erilaisia paikkoja. Joo. Niin. Ja näissä mä löysin pari aarearkkoa. Niin, meinasin just kysyä, että mennäänkö käymään tuolla vai? Joo. Miinus 11 astetta ja kukkasia kellolla. No, tää on eri planeetta, joten ehkä ne ei edes ole hiilipohjaisia. Kirja jäänyt. Juotavaa ottaa jossain vaiheessa mukaan, mutta eiköhän se jostain paikasta löydy. Mistä se muuten näki, että onks tää ilma hengitettävä? Onks se... Siis vasemmalla puolella 100% on keuhkojen kuva ja 100%. Joo, niin. Peli se on alkuun sinne. Plus sitten toinen on just se, että jos sä painetään fykköstä ja sulla ei O2 yhtään laske, niin tää vähän niinku on... Joissain kuissa pystyy hengittämään. Happipaine on yllättävän kova. Täällä on tapahtunut jotain karmeita. Okei. Okay. Olen tehnyt itselleen kaveri. Joo. Tämähän on Piko siis, tää hahmo. Niin, mutta se on tommonen oma tekeminen. Joo. Joo. Sä tuot tällaiseen paikkaan niin kuin noita paketteja. Sä otit sen. Joo. No, täytyy aina silti kokeilla, että... Niin. Josko siitä kuitenkin olisi jotain tullut? Tää näyttäisi niitä tätä lupaavalta, että tässä olisi jotain. Nää on niitä paketteja, mitä viedään edestakasi. Niin, mutta kai se nyt niinku teikisti joku niinku. Sä et ehti nyt tänne sisään. Avataan sovi. Mennään vaan.
valitse vaan sattumanvarainen suunta ja mennä. No, tässä metsä. Mä näen ton aluksen paikan ainakin. Joo, kyllä mä olen, mäkin näen. Tämä on maakaltaistettu planeetta. Tai siis, prosessi meni vähän pieleen, mutta yritys hyvä. Eikö se kasvukausi ala katsotaan alkaneeksi, kun on 7 astetta lämmintä? No, ehkä täällä on joku tämmönen pieni takatalvi tai joku juhannussää tai joku tällainen meneillä. Jääkausi. No, tämähän on jääplaneetta teknisesti ottaen. Mä sanoisin, että tää on yllättävän hyvä tää proseduraalinen generaatio tässä metsässä. Joo, kyllähän tää ihan pätevä on. Nykyäänhän tää ei oo siis silleen niin ihmeellinen kuin se oli aikoinaan, koska nyt on, nykyään on useampia muitakin pelejä, jotka hyödyttää vastaavaa teknologiaa. Joo, ja sitten vähän, että mihinkä tarkoitukseen, että tähän, että täällä on jotain satunnaisia questeja ja tälläin, että tämähän on ihan hyvä. Tätähän löytyy siis tämmösiä kyliä, missä on bandiitteja. Joo. Onko sä huomannut muuten, että jos sä painat F:n pohjaa ja rullaat hiiren rullalla, niin sä pystyt zoomaamaan? Joo. Tämä mikä on ihan kiva. Tuossa näkyy itse asiassa taustalla kaukana, niin kun, että lodi on heikompi noissa puissa ja maastossa. Tämä lähietäisyys on aika tarkkaa kuitenkin. Joo. Eikö se ole vähän niin kuin vaan fiksua tehdä noin? Joo. Kyllä se kuitenkin ihan riittävän tarkkaa, ettei noin sentään ihan semmoisia neliöitä on. Joo, ei. Saisi olla millään parempi kuin tuossa Starfieldissa. Oliko siinä jotenkin huono? No, tää on ilmeisesti tää Tampereen seutu hiekka-aavikkoa. Se on hyvä. Ne ei ollut hirveen ihmeellisiä. Lähimaasto oli ihan OK-generaatio, mutta sitten niinku siellä ei ollut ne muutamia landmarkkeja, mitä niinku voi löytää. Mut ei hirveesti oikein mitään. Joo. Että tää on super detaljoitu tämä planeetta, siis verrattuna Starfieldiin ja sitten myöskin Elite Dangerousilla on vähän semmoinen ongelma, että siellä on vähän aika karuja ne maastot, mitä eri planeetat. Tosi siinä on koko galaksin verran planeettoja. Ei ole hirveän mielenkiintoinen algoritmi siis. Niin, pitää vaan nyt treenata. Statit. Sä oot klooni, että alkuperäisestä. Jos tähän tulee joku semmoinen treenimoodi, niin sitten olisi hauska, jos sen saisi silleen erillisellä apilla niinku kännykkään, et sit niinku pitäis käydä oikeesti lenkillä. Hauskaa kyllä, tässä on jo e-urheilua. Joo. Tässä millasta? Daymarissa ne ajaa rallia. Ja sitten on ihan niinku on organisaatiot, jotka järjestää. Sitten tietysti pelin sisäisiä ralleja myöskin.
mutta on tosiaan niinku e-urheilua ja tän pohjalta. Tässä on hienot nämä efektit. On. Mä oon tykännyt kanssa, että on ihan hyvät. Ja jatketaan tästä eteenpäin. Mä opettelen nyt ottaa tässä parempia screenshotteja. Joo. Ja harmittelin sitä, kun mä katsoin mun screenshotteja tähän mennessä, niin en mä sit ilmeisesti ollut ottaa siitä ämpäristökuvia. Mut se oli siis niin vaan... Se oli hauskan näköinen. Joo. Tossa on muuten rallirata. Joo. No. Tai siis tää on niinku joku... tällainen... Laitos. Teollinen laitos. Laitos? Teollinen laitos, mikä niinku on vaan... se on tehty, pistetty niinku tämmösen ralliradan muotoon. Näitä on muutama tässä tähtijärjestelmässä. Eli miten tästä pitäisi ajaa? No, optimaalisesti huomattavasti pienemmällä aluksella kuin mitä meillä. Arvaan, että kääntyy vasemmalle. Kyllä kääntyy vasemmalle. Mut siis niillä moottoripyörillä tai lentoon suunnitelluilla hävittäjillä. Sitähän on pienempiäkin aluksia kuin sun Aurora. Että niin. Aurora olisi ihan hyvä kyllä tänne viedä tietysti. Joo. Tämähän on suhteellisen iso, tämä ei edes mahtuisi tuohon Idris Fregatin lentokannelle. Mutta niinku... Kuitenkin. Ralliratoja. Ja nyt on siihen liittyviä tehtäviäkin. Voispa tänne niinku kartalle jättää omia merkintöjä. Joo, no siinä on kolmannen osapuolen niinku yksistä. Vähän törmättiin. Ihan vähän. No, ei kukaan huomaa. Mä törmään Oh no. Lagitettiin kiinni tohon tolppaan. Joo. Koita peruuttaa vähän. Tätä on nyt harvinaista, harmillista. Ai niin, me jäätiin niinku ihan jumiin siihen. Joo, me jäätiin niinku jumiin. Ehkä jos mä ammun sitä. Älä... Tai mieluummin poistut siitä pois siitä sun tykkitornista. Joo, tehdään niin. Noni, tykkitorniko siihen jäi kiinni? Joo. Mä sanoin, että tää on vähän ehkä iso alus. Iso alus näihin, mutta oli siinä collision boxikin sellainen, että... Vähän tuli vaurioita. Noni. Kestää. Tää on tehty pataraudasta. On kyllä silleen, että huomaa, että tähän on kyllä panostettu. On, ja monta vuotta tehty. Joo. Hyvä tulee, kun ne tehdään 10 vuotta. Niin. Mut siis ihan on niinku tavallaan semmoset maisemat, mitä näkee jossain vaikka Skifi-sarjassa tai jossain. Joo. Hyvin erilaista. Tai Hurstoniin, se on pidemmin matka. Siinä on ainoa yksi iso rakennus on
kaupungin keskellä ja sitten näkyy kiertoralle. Mennään lähemmäs. Näin paljon valoja. Joo. Mennään lähemmäs. Suoraan edessä on toi Hurstonin Industriesin niin sen pääkonttori. Mennään vähän alemmas, niin päästään kattoon tarkemmin lähempää tää Crusader Industries ja sitten se Ark Corp on ihan oman tyylisiä taas paikkoja. Se on kyllä air quality bad. Joo, kun on kyberpunk-meininki. Ouch. Hyvä, että tämmössä pelissä niin kun tehdään silleen semmosia esteettisiä valintoja oikeassa kaupungissa, jos siellä sitten on niin monta toimijaa ja tällainen, ei ehkä pysty tekemään semmosia. Niin kilpailevia tyylejä ja näin edespäin, että jos haluaa jonkun tämmösen levottoman fiiliksen paikasta, niin silloin toki. Niin. Käydään paikallisessa versiossa Commonsista. Tämä maapallo on muuten Imperiumi. Siitä se on kaksipuolueen järjestelmä. Ylläri-pylläri ja tässä oli yksi ehdokas, mikä... Mä en ole ihan varma, saiko pelaajat äänestää tota, mutta... Kuitenkin. UEE. Leisa olleen. Onko se UEE? UEE, joo kyllä. United Earth Empire. Aivan. Niin Orsonissa oli toi kilpa. No siis täältä löytyy vuokrauspisteitä ja sitten niinku, no siinä näkyy kuinka NPC:t pukittavat. Tai sille, että sitten niillä on flashmob. No kun mä näin tuolla New Babbage'issäkin jotain tämän tapasta ja silleen mä olin, että kysyin sen, että mistä tietää, onko ne pelaajia vai NPC:itä. Niin. Vaikea sanoa. Täällä on myöskin hyvä avaruusaluskauppa, se on tästä oikeelle. Tää on oikeesti ihan hyvä näyttää sulle. Täältä mä ostin ton kaivoskärrynkin. Elikkä tässä on M50, se on kilpuri. Tää on nyt kilpa-alus periaatteessa. Kevyt hävittäjä. Vain 1,5 miljoonaa. Joo. Niin. Aika halpa. Okei, siinä ei ollut kierroutumisajoa siis. Et se, ei pääse niin hyvin kuin Auroralla. Tässä on tota noin niin kuin, toi Prospector, tää on kaivosalus. 3 miljoonaa. Joo, yhden lennettävä. Tommosen mä ajattelin hommata. Niin, tällä tosiaan lennetään ja rikotaan pieniä kiviä. Joo, varmaan pieniä jo. Joo. Täällä on itse asiassa, okei, tuo ei ollutkaan kartta. Mut joo, tässä on niinku näitä... Elikkä se toinen aloitusalus, mitä suositaan, on tämä Mustang. Se näyttää siistiltä, mutta sinne ei oikeasti saa yhtään sisälle rahtia. Joo. Ja tää on alkuperäisiä aluksia kanssa. Tää on niinkun... Täytyy luntata nimi. Eli Constellation. On tämmönen useamman pelaajan tämmönen niinku raskaampi alus. Ei kapitaaliluokan alus. Pari tykkitornia. Tähän itse asiassa sai telakoitua jopa niinku tommosen mini-hävittäjän. Mikä hintainen. Yli 14 miljoonaa. Tää on kyllä säästettävissä. Haluatko sä kattoo sisään? Ai niin, sinne pääsee vai? Joo. Ja messuillahan pääsee myöskin niinku saa tämmösen vuokrattua ja ladattua. Niin. Vuokrattua päiväksi ilmatteeksi. Tästä on useampi versio kanssa, mutta tässä on aika tää ohjaamo huomattavasti tämmönen niinku tilavampi.
ja tykkitorni sekä ylhäällä että alhaalla. Mä itse asiassa venin yhden Heimot-kampanjan, missä pelaajilla oli tämmönen. Joo. Yeah. Joo. Eli nokan päällä on sekä ylhäällä että alhaalla, niin tykkitornit. Tässä on miehistölle kans pedit täällä, niin perässä kaappitilaa löytyy. Muutama ase. Setti. Ja tää on nyt se luksusversio sitten. Tää on niinku miehistötila, missä me oltiin. Ja tällä on niinku tehty niitä kiertoajeluita. Täällä on akvaario. Joo. Sä tiputit sun lippaa. Häh? Miks mä tiputin mun lippaa? En mä tiedä. Onko tässä joku pikanäppäin siihen tai jotain? Ei, okei, se on jotenkin... Mihin se meni? Se taitaa lagittaa sun mukana vaan. Okei. Wardrobe malfunction. Tässä on myöskin hyvä baari. Mitä saisi olla rouvalle? Olisi jotain mojitoa. Valitettavasti. Me ei omisteta tätä, niin muusta tapauksessa itse asiassa voisikin ottaa täältä asioita. Devarin Coast. White Whisky Elysium. 62 volttia. Absinttiä. Hippocampus. Se varmaan eliminoi. Eliminoi aivotoimintaa. Niin, hippocampukseen. Katsotaan, saadaanko tät perässä auki tätä näin. Ei saada. Tässä on Boreallas vielä tossa. Se pitää olla Boreallas, mutta sitä ei saa auki. Ja tässä on sitten Snoop Fighter. Eli tämmönen yhden henkilön kevyt hävittäjä, mihin voi hypätä sisään. Ja telakoitua tähän näin. How cool is that? Eli voidaan laukasta hävittäjä puolustamaan tätä alusta, jos tarvitaan. Niin, tämä tässä. Tämä on tykkikorvetti. Hammerhead on tän nimi. Ja siinäkin on itse asiassa niin kuin hissi alapuolella. Saadaanko toi auki? Saada. Joo. Saattaa vähän lagata, mutta... Tää on taas siis sotilasalus. Eli hankki killan verran pelaajia, täytä tää tykkit miehillä ja metsästä muita aluksia. Aivan. Tässä on... Tää on vähän tämmönen... Tää on taas tämmönen alien tyylinen. Tossa on tykkitorni, joka sivussa täällä on niinku tykkitorni. Takana on ilmalukko. Tällainen. Vähän tämmöstä ahtaampaa suunnittelua ehkä. Joo, on tää ainakin ihan erityylinen kuin toi äsken. Joo. Et just nää alussuunnittelijoilla on täysin oma tyylikoodi. Tosin aika monet nykyään suosii noita pyöriviä tuolia, koska se on vaan oikeesti se Auroran niin kun staattinen tuoli oli vähän niin kun hankala myöskin pelin kannalta. Hyvin tämmönen funktionaalisia tiloja periaatteessa. Joo.
Eli täältä pitäisi vaan löytää vielä joku tila, missä pelata korttia. No joo. Olisikohan täällä tässä kunnon miehistä. Tää on komento kone. Täällä on tota... Tässä on rahaa. Miehistötilat. Okei, se löytyy. No, tullaan sinne ensin. Vai? Tää on konehuone ja... Okei, okay. Täällä savuttaa vähän. Tuommoinen hännän tykkitorni ja tässä on näköjään niin vielä tämmönen hyvin yksinkertainen niin kuin rahtihissi. Joo. Tämmönen hyvin karu sotilasmainen, niin se on vessa. Täällä suihku. Shoilet. Tää on varmaan kapteeni hyttistä. Joo, mä kans kattoin. Sillä on ihan oma niinku vessa ja suihku ja sänky. Tuleekohan tähän jotain tietoja sitten? Tulee tähän ainakin leikisti. Niin, leikisti joo. Kyllähän tää silleen mahdollistaa sen, että jos haluaisi organisaatiossa oikeesti niinku simuloida, larpata jotain tämmöstä organisaatiota, joka on tiettyä juttua tekee. Tässä ei mun mielestä ollut lääkintätilaa tässä aluksessa. Ja pitäisiköhän sitä kaupungille lähteä? Eikö sä ollut kapteeni tuolla innistua? Mä oon jo istunut. Mutta joo, tämmöset nää niinku virtuaaliset messut on tosi hyviä, että selvittelee, että mitä olisi kiva lentää, mikä sopisi omaan pelityyliin ja siihen, mitä haluaa tehdä. Sitten niinku hankkii sellaisen. Et sillä niinku mun mielestä tässä tulee tosi vähän hankittua niinku sellaista, mitä sä et oikeesti tarvi, siis edes käytettyä oikeeta rahaa. Et siinä on vielä sitten se, että sanotaan nyt, että mä kyllästyisin Katlassiin ja mä omistan sen. Niin mä pystyn sulattamaan sen, niin mä pystyn saamaan niin store-krediitit itselleni takaisin tai siis sillä ostamaan jotain muuta niin sillä samalla hinnalla, mitä mä oon käyttänyt Katlassiin. Ja se on yksi tapa, millä ihmiset niin kuin kasvattaa niin kuin laivaston kokoa. Että niin kuin mä pistän siihen vähän päälle, niin mä voin ostaa isomman aluksen ja isomman aluksen ja näin edespäin. Lisää samoja platseita. Tykkään tästä kyberpunk-videoista. Joo, nää patsat on kyllä... Näköjään ne on lisääntynyt. Sitten viime näkemään. Sillä kenen patsassa on ja miksi se on halunnut itsensä joka paikka? Se on tämä herra Hurston, eli pääjohtaja. Niin, ettei vahingossakaan unohdeta. Joo, ei. Tällainen tyyppi. Se ei meinaa oikein unohtua. Ne on vielä kultaisia kaiken lisäksi. Hello. Joo, tää on siis semmonen... Tää on nyt se Trumpin märkä unelma. Niin taitaa olla. Joo. Donald Trumpin märkä unelma, niin... Mut huomaat, että tää on musta ja keltainen on tää tyyli ja... Ei mitenkään pahis fiilis. Ei. Nää on kyllä ihan törkeen tyylikkäitä nää panssarit, mutta se on ihan oma tota noin niinku fiiliksensä näistä. Archibald Hurston Memorial Hall.
täällä itse asiassa kerrotaan tästä näin niin kuin, tästä firmasta. Tää on niinku tämmönen joku pikku museo vai? Joo, se on itse asiassa siellä portaat alas niin. Täällä itse asiassa kerrotaan tarkemmin tästä Burstonista. Nää kuuthan on nimetty sen tyttärien mukaan muistaakseni. Tossa on niinku historiaa. Firmalla on oma planeetta. Et niinku. Maduulit on niitä pahoja alieneita, mitä vastaan taistellaan Squadron 42.